Nythän koronahan osoitti, että maaseudullahan on vetovoimaa helvetisti. Jopa Pekka Sauri, professorini, kirjoitti, että asuttujani 4 kuukautta koronakaranteenissa maaseudulla tajusin, että ihminen tarvitsee autoa. Mä soitin Pekalle ja mä sanoin, että se oli professori tai sun mieheltä, niin aika hyvä huomio. Mikä se on se maanviljelijän asema nyky-Suomessa? No, jos se oikein koruttomasti ja karskisti sanotaan, niin kuin merimies sen sanoisi, niin kyllä me ollaan niin kuin huoran asemassa, että ilotyttöjä. Että sutenöörit ja huijarit, niin meitä johtaa. Muuta en sano. Onneksi sulla on täällä vähän näitä muitakin bisneksiä kuin pelkkää viljanviljelyä, niin ei tarvi maanviljelijä ruveta persettä myymään. No joo, mutta se on niinku pakko. Kuka auraa lunta, kuka tekee mitäkin. Et mun mielestä se on säälimätöntä, että yksi ammattiryhmä pakotetaan tekemään 2, 3, 4 hommaa. Et ei se kyllä oikein ole. Niin mä sanoin kauppiaalle, että onko tää niinku joku vitsi. Ja hän sanoi, että ei se mikään vitsi ole, kun se on tarjous. Niin mä sanoin, että mitä jää viljelijälle? No joo, ei sille kyllä paljon jää.